You need to clutch now. No. It's boss Bula, man. It's boss Bula. Oh. What? 20? Tervetuloa mun uuden Fortnite-videon pariin. Niin kuin te näitte, niin mä ja Dae otettiin 2v2 Mongrali ja Savage vastaan Rankedissä. Jos te haluat ottaa 1v1 mun mapissa, niin tossa näkyy koodi. Menkää pelaamaan, muistakaa laittaa suosikkeihin se mappi. Ja muistakaa laittaa koodi Basu Item Shopiin, parasta tukee meitsi ilmaiseksi. Arvostuudet kaikki käyttää mun koodia. Ja tilaa kanava, jos et ole vielä tehnyt tätä. Ja tää on ihan sika hyvä video, nauttikaa. No niin, nyt chatti penkeistä kiinni. Vetäkää peitto päälle lujasti. Tyyny hyvin. Ja nyt nauttikaa pelistä. Mennään, mulla on autohaulikko, mä vaan tuhoon. Mulla on normihaulikko. Mitä? Se on siinä ylhää. 68 vaihtii, klipattu. Joo, mä kuolen tuolta jostain ampuu. Ammuista haulikon sinne, ihan sama mulle. Se on, ne on lovee, mennään. No mennään. Tai no kerätään marjoi. Ei kun mä oon jo. Joo. Aa niin joo, se otti auto just. Joo, lähti karkoon. Jäi. Joo, nice. Mä oon täällä maaboksissa. Se on tässä ylhäällä. Joo, mun pitää vähän... Se juoksee medallionen kautta. Joo, ihan sama mulla. Mä vedän hiili. 50 yhteensä. Joo, silloin medallionkin ja kaikki. Joo, aivan täys idiootti, se luulee, että pääsee karkuun, mutta ei pääse tätä. Pääs sen kiinni. Juu. Nois. Lähde. Noin. Mä otan tosta toisen sielikalan otin. Nois. Mihin mennään? Railing. Juu, totta kai. Joo. Tossa on porukkaa. Tuu porukkaa tossa. Joo, unnataan. Mä oon fokus jo käytännössä. Juu, sama. Boksissa ollaan. 60. Tällä boksi hyppäämistä. Jäi. Juu. Boksi vaan. Crack. Joo, jäi. Joo, mä oon jo tuolla reilis. Petrus ja Konaukko kiitti followeista. Äijällä on ajokortti. Minne äijällä on matka? Täältä joo, jäi tonne. Onks sul mine mulle? Eiku tässä on mine, joo. Meillä on suihku lähellä. Saa yrittää, tässä on vihu. Ajan joo. Päälle. Juu, boksi, se on niin lovi, kannattaa mennä boksiin. Jäi. Nois. Nice. Kaveri varmaan. Ei, tässä on kaveri, juu. Full boksi. Mä oon boksis. Boksi vaan. Lähtee karkuu. Mä oon sen peräs. Juu, mä tulon. Onks täällä? Joo, jäi. Joo, mä vedän tosta noin kaikki se isot, mitä sillä oli mulla. Äijä pitää vähän meteliä sillä. Juu, tässä mennään. Siellä on paitit. Juu, mä otan... Tässä ampuu. Juu, mä... Vittu mä jyrään tää äijä. Sua ammuta tol... Joo, mä ammun toistota 10. Tässä puskas. Ai, kun se mä siellä on kaksi äijää vissiin. Joo, mä vähän lensin tänne. Tuota yhtä äijää revataa tää nytte. Ihan sama, mä menen hakee tonne. Tuu takas sieltä. Mennään hakee tää. Joo, sä sai sen ylös sit. Ei kun mitä? Miten toi kerkes muka hiilatakki? Ah, sillä on medaljonkin, siksi oot. Mä oon tulos, juu, mä oon mukaan. Mä tarvii hiiliä vaan. Mä voin hiilaa. Täs. Juu, mulla on bigi sulla. Ei kun se, nyt mä ampun taas toisia täjä, tein mä en siis mulla keittää. Juu, älä siin välis. Ei kun ne ottaa side jump shotin muhun. Ei jumalauta. Mä boksaan nyt vaan, en mä voi tehdä mitään. Mä tulee mun seinän. Mä otan sunkaan. Joo, mä vedän lähteen, koska mulla on medallionikin. Mulla on sitten 300 puuta. Mulla on vaan 50 tässä enemmän. No niin mennä. Aa, no sä mehet. No, en mä voi jäädä, kun mä 18 HP. No ihan kun se stormi tappaa sut parissa sekunnissa. Pyrkke. Mä oon kuollu. Älä oo.
Tässä on tiimi, mä oon kuollut, mulla ei oo mitään. Mulla ei oo sitä medallia niin enää. 110 toista niistä. Juu, mä oon tulos. Mä asunkaa. Juu, meidän pitää käydä ostaa hiiliä. Joo, tuu. Mä oon, no niin, mennään ostaa hiili. Siinä täs. On. Joo, unataan vaan. Pitää olla boksissa. Mene jäi. Mä missä sen toisesta? Toinen munkaan. Joo, vähän paskoa mua. Mulla on olla raksaa. Joo, mä oon tässä. Ammu vaan takas. Satane. Missä on? Kuoli falleen. Mä menisin kans kuolla falleen. Tässä on medari mulle, kaikki setti. Onks tolla, että mun graali on täällä? Isot bullfightit, mennään. Riftil boksi vaan. Joo, boksilla vaan, boksi vaan. Missä on rifti? No, tässä on, no se meni lähti, jos täällä on toinen. Ai, sai ja heittää tempoa. Mä otin damagee omasta vitun mobosta. Joo. Älkää osukaa. Oi. Tää on monkku. Juu. Ykkönen. Kuoli falli, melkein. Ei se mitään. Mä oon takas ylös. Ykkönen, jäi. Onnasko äijä sun mongraaliosta? Tääkin pitäis olla lovi. Eikö toi oli tavis? Eikö toi oli vittu samake? Se on tässä aika lovi tässä. Mis? Joo, ihan lovi. Jäi monku. GG. Tuo meni aika jumeen. Mä voisin. I'm dead. No. Please. No. It's up to the big round. You need to clutch now. No. It's bus bulla, man. It's bus bulla. Oh. What? 20? Where are you going, man? Come on, I'm dead. No, please. No, it's absolutely please, Kyle. You need to clutch now. No. It's bus bulla, man. It's bus bulla. Oh. What? 20? Ah, niin onkin Notchipline, se on joo. Mistä se menee oikeas piiloon tänne? Se on mun seinällä täs. Tota ei voi edittää ku... Juu, boksii vaan. Kräkki. Mensi hiilaa nopee, sen kaveri on tulos. Aha, mut blokataan, ei se mitään. Oon, mä menen alueelle päin vähän. Juu, sama. Hyvä kato liikkuu alueelle, niin ei kun ne stormii, se on hyvä vinkki. Didn't see the landing, anteeks mitä? Tulee sieltä stormista. Juu, sata. Kaks äijää siin. Juu, sata se. Jäi toinen. Kräkki. Juu, meit sitten nopeesti. Voisi sehän nyt tippuu. Juu. Poljutöö jo rakentaa. Aika jonkun ei, verran. Totta kai se on TikTok-äijä oikeesti. Täällä keittää. Ampuu meidät varmaan ilmaa. Juu, GG. Joo, me tai vaalas vaan. Mä katsoin chattia, se olikin varmaan aika helppo osu. Oo, mitä? Okei, no. Silla. Missä se sooloo? Älä hae sitä vielä, sun pitää venää. Niin mä tiiän, että mä sitä sooloa tapa, mut mä vielä mietin, ettei se snaippaa mua päähän jostain selästä. Full boxi vaan. No tässä se soolo jossain jo. Ei onko se duo? Siis mitä? Kuakki kiitti followista. Moro. Joo, moro. Moro, Jaska. Mitä? Siis... Onko todellista?
Joo. Ei otettu damageekaan, me vaan vittu jyrättiin. Joo, mä menisin kuolla vaan fall damageen, mut se oli vaan. Siis... Äijät jyräs mongraali. Tossa ois toi soolla, mut en mä sitä ammo. Tervetuloa vaan. Mitkä ku... Täältä tulee tää yksä ja täältä. Pönni ja sitten hamburgeri ja... Ei ku mitään vi... Kiitti followista. Olle kiitti followista. Miten YouTube-liveistä voi seurata? Ei. Milloin tää on tapahtunut? Täällä saarella käytiin tappaan. Joo, se soolo kuoli siihen, että se on 1v2, GG. Mihin? Mitä mun 80 äijää? Saanteri, joo, kiitos vaan, GG.